Superihmisiä, onko heitä? Ja entä sitten tämä kuuluisa kokonaisvaltainen hyvinvointi? Mitä se edes on ja millaiselta hyvinvoivan ihmisen elämä näyttää? Mä voisin väittää, että hyvin erilaiselta kuin mitä nähdään median kiiltokuvissa. Mun nimi on Kanerva Ahonala. Mä oon personal trainer ja ravintovalmentaja ja mä oon viimeiset puoli vuosikymmentä auttanut ihmisiä usealta elämänpolulta matkaamaan kohti aitoa jokapäiväistä hyvinvointia. Mun mielestä hyvinvointi kuuluu kaikille, ja jottei oppi ja viisaus jäisi vain harvoille, mä halusin haastaa mun tuntemia näennäisiä superihmisiä puhumaan heidän matkastaan ja raottamaan esirippua hyvinvoinnin myynttien yltä. Ensimmäisenä mun vieraaksi saapuu pitkäaikainen ystävä ja valmennettava Marja Veitola. Marjan ääni on muodostunut monille radiosta tutuksi, ja tätä nykyään hän on palkittu TV-toimittaja, käsikirjoittaja sekä talkshow-emäntä. Hektinen elämä ja mediapyöritys kuitenkin asettaa haasteita hyvinvoinnille. Tänään me pulahdetaan Itämereen saunalautalta ja nautitaan hyvästä aamupalasta, jonka lomassa Marja kertoo meille taisteluistaan vaikean migreenin kanssa, pääkopan kasassa pitämisestä sekä takakyykkyjen kauhuista. Nyt juhlitaan elämää ja lauteille ei jää mitään, kun puhutaan avoimesti asioista, joista helposti muuten vaietaan. Aha! Vähän ujot tuli. Vähän ujot. Sekin on ehkä vähän jäässä. On. Ja tämähän nyt on rentoutumista silleen ehkä parhaimmillaan, mutta mitä sulle liikunta merkitsee? Onko se pelkästään semmoista suorittamista vai onko se myös rentoutumiskeino? No, silloin kun mä esimerkiksi käyn sun treeneissä, niin yksi asia... Niin se on rentoutumista? Joo, sen takia. Ja yksi asia, miksi mä jaksan käydä siellä ja miksi mä rakastan sitä, on se, että mä en tiedä, mitä siellä tapahtuu. Mm. Ei ole mitään sellaista niin kuin etukäteen, että jos mä tietäisin, että mulla on salilla jalkapäivä tai että mun pitää juosta tänään 10 kilsaa, niin mä jo heti päässäni siitä tulisi sellainen, että aamun pitää tehdä joku juttu. Ja sit mä rupesin ehkä ahdistumaan ja mä en osais ajatella mennä sinne vaan silleen tai tehdä sitä juttua vaan silleen, että no nyt mä vaan oon ja teen. Mä rakastan sitä, että kaikki vastuu on sulla. Mm. Ja sit vaan tulee paikalle ja se niinku riittää. Mä enemmän hermostuttaa, että mä saan niinku voimaa niistä puuskuttavista ihmisistä ympärillä, jotka vetää täysiä, vaan ne lähinnä niinku ahistaa ja lannistaa mua. Ja mulla tulee semmoinen olo, että miksi mä edes treenaan, kun mä oon niin niinku paska verrattuna heihin. Tai että miten heillä on noin paljon niinku voimia ja intoa ja jaksamista, kun mä itse, kun mulle ei ole. Niin sitten se on ehkä sellainen, että mä oon joutunut aika paljon, että mä pystyn säilyttämään sen rentouden, niin myös miettiä sitä, että se on nyt kyse kenestäkään muusta kuin musta. Mm. Ja että ehkä ne omat tavoitteet on sitten vähän silleen, jotenkin se, että omat tavoitteet on sitten ehkä erilaisia kuin muilla. Että itselle on suunnilleen niinku tärkeintä se, että on edes tullut paikalle. Niin, tulee paikalle ja tekee sen, tekee mitä edes jotain. Sinä päivänä pystyy, että mikä niin kunto on. Mm. Niin. Ja sitten taas sellainen, että vaikka niinku mun lempiliikunta on käveleminen. Mm. Semmoinen, missä ei ole välttämättä edes niinku mitään aikataulua, koska mun pää toimii silloin kaikista parhaiten. Mm. Ja musta on ihanaa vaan kävellä ja ajatella tai kävellä. Ja sitten niinku puhuu jonkun kanssa ja ajatella siinä samalla. Se on musta niinku kaikista. Mä tykkään siitä kanssa tosi kaikista paljon. Ihaninta. Joo. Niin en mä tiedä, onko sulla ollut koskaan, siis ei koskaan ollutkaan kilpailuviettiä. Mä mietin, toi ei ole muuttunut niinku vaikka iän myötä. Ei ole ikinä ollut ja mä oon siitä vähän silleen kärsinytkin, koska se olisi ihan hyvä, että niinä aikoina, kun on tiedä, että sä halunnut vaikka jossain vaiheessa nuorempana, kun mä olin silleen, että mä haluan vaikka niin kuin näyttelijäksi ja oli jotkut teatterikorkeakoulun pääsykokeet tai myöhemmin jossain koekuvauksissa ja semmoisissa, kun on pitänyt ikään kuin taistella jostain työpaikasta, niin musta ei ole niin kuin ollut sellaista yhtään. Mä just sitä mietin, että miten sä oot voinut menestyä noin hyvin ilman, että sulla on kilpailuviettiä. Niin. Se on hyvä kysymys, mutta musta on sitten taas semmoista niinku sinnikkyyttä ja sitkeyttä. Niin, että vaikka se ei onnistuisi heti, niin sitten sä jaksat väittää, että onnistuisi siitä. Mä ajattelenkin itse, että koska mun töissä se on niin silleen, tai mun työt on niin semmoista jotenkin semmoista kiihkeetä ja semmoista niinku mulle, mun mielelle kuluttavaa, kun mä oon kuitenkin enemmän introvertti kuin ekstrovertti, niin sitten mulle ehkä se treeni, mitä mä eniten kaipaan, niin onkin se rentoutuminen, jos voi sitä sanoa treeniksi.
Että enemmän semmoinen niinku palautuminen on jotenkin no se just, että tärkeintä halusin kuin se, että saisi niinku sykkeen nousemaan. Että kun syke on niinku töiden puolesta koko ajan tapissa, niin sit se... Ja sen saa helposti kyllä nousemaan. Joo. Ja se nousee nopeasti ja sit saa sellaisen, mutta sit taas rentoutuminen ei olekaan ihan yhtä helppoa. Niin. Ei, varsinkin kun käsi käy koko ajan puhelimella ja refreshaa Instagramia ja hs.fiitä. Miten oot sä, sit kun on tosi stressaavaa töissä ja sä tajuut, että nyt ei ehkä kannata liikkua, niin oot sä hyvä vetää niitä rajoja itse vai? Kyllähän mä varmaan niinku ehdin käymään sunkin treeneis monta vuotta ennen kuin mä niinku rupesin miettiä sitä, että miksi mä rupean aina itkettää, kun mun syke nousee. Että miksi? Että mun pää ei niinku tajuu sitä, mutta sitten kroppa tajuu sen. Mm. Esimerkiksi sitten reagoi esimerkiksi itkun muodossa. Mutta sitten taas, kun puhun sunkaan, niin sitten se auttoi. Mähän vaan niinku ajattelin, että kun sehän on semmoinen, että tavallaan siitä liikunnan tärkeydestä puhutaan niin paljon ja varsinkin kun me istutaan niin paljon ja kaikkea. Ja sitten on niitä ihmisiä ympärillä, jotka treenaa hulluna ja tämän käy jossain CrossFit-salilla tai treenaa maratonia joka päivä työiden jälkeen. Ne menee juoksee jonkun 20 kilsaa. Että se on tavallaan ehkä semmoinen niinku ihanne, että sen työn vastapainoksi tarvii jotain tosi tehokasta liikuntaa. Niin sitten siitä tuleekin yhtäkkiä, siitä on tullut omaankin mieleen sellainen normaali, että tälleen tämä niinku kuuluu tehdä, että tälleen niinku palaudutaan. Ja jollekinhan se voi toimia niin. Silti niitä takakyykkyjä pitää välillä tehdä. Niin kyllä. Ahistaako sua nykyään, kun tietää vähän jo rytmiä, että tiistaisin kyykätään? Joo, ahistaa se. Se on vähän vaikea löytää sitä, että sitä niin helposti ihan yhtä lailla siinä niin kuin kyykkyjonossa niin katsoo silleen, että muut vetää isoa kiekkoa tohon tankoon. Ja sitten itse on vaan silleen, että no en mielelläni laittaisi tähän mitään, että mikä on sitten sitä niin kuin oikeanlaista tavallaan myös itsensä niin kuin kanssa kisailua ja sitä, että kuitenkin vähän kehittyisi. Niin kuin ei aina voi mennä siellä mukavuusalueella, vaan joskus pitää tehdä muutakin. Niin, kyllä. Musta on ollut ihana pistää itteni pois mukavuusalueelta just tämän niin kuin sauna- ja talviuinnin kanssa. Joka kerta niin samaan aikaan kamalaa ja ihanaa. Onne siinä jotenkin vähän pääsee sellaiseen jollain shokkihoidolla siihen niin kuin luonnon läheisyyteen. Ja mistä mä tykkään niin kuin saunomisessa, että vaikka mä en ole mikään mega saunoja, mutta koko tämä niin kuin sauna-uimisjuttu, niin siellähän ei voi olla puhelin mukana eikä läppäriä mukana. Mm. Ja tavallaan ei ole mitään kelloja missään välttämättä. Että yhtäkkiä vaan on. Mm. Ja se saunan lämpö pakottaa sellaiseen, oikeastaan vähän silleen aivot sulaa. No on. Pitäisikö meidän mennä dippaan? No pitäis. Mennä. Hengitä. Hei. Hengitä. Tää tuntuu ihan yhtä kylmältä kuin... Mitä? Vitsi, teki kyllä hyvää. Niin teki. Pitäisikö mennä uudestaan? No mä alan ole sitä mieltä, että vois melkein mennäkin. Niin. Onko sulla jotain niinku tapoja valmistautua työkeikkoihin, jotka liittyy jollain tavalla niinku rentoutumiseen tai liikuntaan? Tai... Ei. Ei? Ei. Mulla ei ole mitään sellaisia. Ei. Pitäisikö ehkä olla? Pitäisi, se olisi ihanaa. Ja sitten sen mä oon oppinut, että jos on ollut pitkä treenitauko, niin ei kannata käydä niissä treeneissä just ennen kuvauksia, koska muuten ei pysty liikkumaan. Oliko paha? Oli. On ollut monta kertaa. Meidän täytyy vähän ehkä suunnitella niitä toisin. Ihanaa, kun sä tulit tänne mun vieraaksi. Joo, todellakin. Tietysti. Mä ajattelin, että me tehtäisiin joku ihana aamiainen. Joo. Erittäin hyvä idea. Mä luulen, että sulla on aika harvoin semmosia... Ihania aamiaisia. En tarkoita ihania aamiaisia, mutta ehkä aika hektinen elämä, niin semmoista rauhallista aamupalahetkeä. Vai järjestääkö sä semmosia? No en kauheasti. Ja sitten kun on se rauhallinen aamupalahetki, esimerkiksi viikonloppu saattaisi olla, niin sitten on silleen, että mitä, kukaan ei ole käynyt kaupassa. Että sitten se rauhallinen aamupalahetki niin on vähän silleen, että komeroiden pohjalta jotain raapimista.
No nyt sun ei tarvitse käydä kaupassa, mutta kyllä sun täytyy vähän jotain tehdäkin. Joo, sopii. Tehdään ihanaa granolaa. Joo. Kookosjogurttia. Ihanaa, että se on ihanaa granolaa. No kun se on ihanaa. Se on oikeasti ja tosiaan. Kookosjogurttia. Joo. Ja sitten tehdään vähän mustikkavohveleita. Kuulostaa tosi hyvältä. Mutta mä oon teininä sairastanut anoreksian. Sille tosi rajuun, mutta aika nopeen. Mutta siitä on jäänyt semmoinen juttu, että mulle niinku kaikista tärkeintä vaan, että mä voisin ottaa tosi rennosti ruuan. Ja myös treenaamisen kanssa. Mutta kaikki sellaiset tavallaan, että jos joutuu niinku kauheasti ruveta syynää ruokaa ja sellaista, että mitä tässä nyt on, että mun pitää lukea tästä näin, niinku nää, niin sit se muistuttaa mua heti niistä anoreksia-ajoista, siitä, että ruoka on vähän niinku vihollinen. Ja. Niin sen takia se on mulle tosi tärkeä arvo syömisessä, että mä en ole siitä niinku liian hiessä. Mm. Mun mielestä niinku syöminen ja ruoka on niin ihana asia, että mä niinku halus tukkii nälkääni jollain vaan niinku millä tahansa. Et hyvää nälkää ei voi hukata siihen, että syö jotain, niinku mitä ei oikeasti halua syödä. Miten sä luulet, että toi sun kiltteys, niinku vaikuttaako se isomminkin sit sun hyvinvointiin? Osaat sä vaatia? Kyllä mä oikeasti niinku, mä oon aika usein se ihminen, joka ottaa työyhteisössä kaikki vaikeat asiat puheeksi. Ja mä ajattelen, että kaikenlaisista asioista pitäisi vaan puhua, niin sitten ne selviää ja sitten on niinku parempi meininki. Mm. Sitä sanomista, että hei, että mä tarviin nämä jutut, jotta mä voin tehdä mun työn tosi hyvin ja että mä voin hyvin. Niin se on tosi usein tosi negatiivinen asia, vaikka kaikkienhan pitäisi pystyä ajattelemaan, että yhteinen on niinku kaikkien etu. Joo. Munkin ympärillä silleen kuohuu ja aiheutan kaikenlaista hässäkkää, niin kyllä niin, tai siis aiheutatko sinä? Niin, voihan se olla. Niin, en ehkä niin. Mä aiheuta, vaan niin. Niin, se on hyvin sanottu. Joskus on sellaisia, että ihmiset vaikka näkee tämän niin kuin haastattelijan ja toimittajan roolin sellaisena, että mä niin kuin haluan vain pahaa ihmisille, kun mä kysyn niiltä niin kuin vaan, että jotain ihan tavallisia kysymyksiä. Mutta sitten semmoisissa, että sitten kun mä huomaan, että mä saan sitä palautetta, että mä oon niinku hirveä kusipää, niin kyllä se on sitten semmoinen, joka niinku sit tuo mulle tosi paljon semmoista henkistä lastia, että siinä ehkä sitten tulee semmoinen joku oma niinku kiltteys esiin, että kun mä ajattelen, että mulla on aina niinku hyvät intentiot ja en mä halua niinku mitään pahaa kenellekään, mutta mä haluan tehdä mun työn hyviä ja tehdä hyviä haastatteluita. Ne on semmoisia, ne on niinku henkisesti tosi, se on henkisesti tosi vaikeaa, että mä en ole kauhean hyvä siinä, että mä olisin silleen, että no ihan sama, mitä musta puhutaan. Ei se ole mulle ihan sama. No niin, kohta vohvelirautalämmin. Mä tein tuommoista ihanaa, niin kuin sanoit, laventelin väristä. Joo, se on ihanan näköistä. Hei, se piippaa. Se kertoo. Sitten täällä on tämmöinen vihreä valo, joka kertoo myöskin. Tässä ei tarvitse siis oikeasti. Siis kun se vohveli on valmis, joo. Vai? Tämä on helppoa. Otatko kahvia? Otan, kiitos. Ihanaa. Vihdoin valmista. Joo. Meillä on siis noin mustikkavohvelit. Sitten tuossa on kookosjogurttia ja sitten on se granola. Maistuu vähän joulu. Mä halusin vielä kysyä sulta, kun sulhan on ollut tosi pahoja migreenejä. Niin onks ne siis vaivaako ne vielä? Ja ootko löytänyt jonkun tavan hallita niitä? Joo. Ne ehkä alkoi joskus silleen, just ehkä joskus 27-28 jotain, ja sitten niinku paheni aika nopeasti ja muuttui tosi niinku krooniseksi. Tosi, siis ihan hirveä. Mulla oli siis monta vuotta silleen, että mulla oli niinku koko ajan ihan hirveä migreeni. Mä söin tosi paljon kaikki erilaisia lääkkeitä, estolääkkeitä, kohtauslääkkeitä. Kokeilin kaikki vaihtoehdot, kaikki niin kuin vitsi erikoislääkärit, kaikki. Kävin jopa jossain niin kuin, vitsi Englannissa jollain ihme parantajalla. Siis olin todella epätoivoinen. Ja se oli varmaan silleen, ihmiset aina kysyy multa, siis mulla ei ole enää migreeneitä, että mulla saattaa olla niin kuin silleen tyyliin menkkoja ekana päivänä. Niin kuin, mutta se on vähän eri, se on vähän erilainen. Ja sitten toi migreeni on aika jotenkin yleinen vaiva tuntuu ja aika moni sitten aina kysyy multa, kun ne kuulee, että mulla on ollut tosi vaikeaa, että no millä mä pääsin siitä.
Ja se oli, musta olisi niinku kiva sanoa, että no vitsi, vihersmoothieilla pääsin siitä, mutta ei se nyt ole ihan niin yksinkertaista, että se oli mulla tosi monen asian summa. Että töissä mun ura alkoi just silloin lähteä, mun omat niinku talk show alkoi pyöriä ja oli tosi paljon töitä ja just sitä ehkä sen kaiken kiltteyden ja hankaluuden kanssa niinku tasapainottelemista, että miten pitää niinku omia puoliaan, kun tuntuu siltä, että koko ajan pitää antaa kaikkensa vielä enemmän ja koko ajan muistutetaan, että kyllä sun paikalle on niinku tulijoita. Mm. Ja sitten oli ihmissuhde, missä ei voinut olla oma itsensä ja ei voinut niinku iloita myöskään siitä töistä, siitä työjutusta ja siitä niinku kaikista onnistumisista kotona. Ja oli tosi paljon sellaista, niinku että jotenkin et en uskaltanut enkä pystynyt olemaan oma itseni. Et se on ollut varmaan semmoinen, että kyllä mun muutenkin menee kaikki stressi ja jännitys ja semmoinen henkinen kuormitus kroppaan. Että se vaan niinku eskaloitu ihan älyttömäksi. Se oli tosi merkittävää sitten. Mä menin antioksidanttiklinikalle ja sain siellä semmoisen hyvän lääkärikontaktin. Se on niin kuin ensimmäinen ihminen, joka on sanonut, että kyllä me jotain keksitään. Elimistö ja hermosto rauhoittuu ja tavallaan sellainen. Ja se varmaan oli yksi semmoinen avainjuttu. Sitten se kysyi multa, että onko mulla hyvää hierojaa. Mä menin sille hierojalle, jolla mä käyn edelleen, niin se oli kans sit semmoinen niin kuin toinen tyyppi, joka sanoi, että mä voin auttaa sua. Että se, että ne kaikki muut 10 ihmiset, kenen mä olin käynyt, oli sanonut, että tää on tosi ikävää, mutta sä joudut elää tämänkaan loppuelämässä. Että sit siitä tulee myös semmoinen niin kuin tavallaan toivottomuus ja sit sairaudessa tulee semmoinen identiteetti. Että sit kun löysi ne ihmiset, jotka sanoo, että kyllä me jotain keksitään ja kyllä mä voin auttaa sua. Ja sitten mä aloitin samaan aikaan terapian ja rupesin opettelemaan omia rajojani ja ääneen puhumista ja kaikkea. Niin se oli, ja erosin ja että oli niin kuin kaikki muuttu. Että se oli oikeasti kaikki uusiksi. Joo, mutta mulla oli myös semmoinen, että sit mä niin kuin pidin töistä yli puolen vuoden tauon, että mä en tehnyt mitään muuta kuin vaan tavallaan kuntoutin itteeni ja selvittelin elämääni. Ja itkin itkuja ja söin viherpirtelöitä. Mutta kyllä se terapia oli kans niinku, se on mun elämän niinku mullistanut juttu. Että silloin aikoinaan, joka on siis ihan vasta niinku itsetuntemusta. Ja sitä, että ymmärtää mitkä asiat vaikuttaa itseen ja mitä niinku itse niille voi tehdä. Ja miten se, että omaa käyttäytymistä muuttaa, niin muuttuu ympärillä, nekin muuttaa. Se oli tosi tärkeää ja semmoinen avain kaikkeen. Se on niin kuin ainoa kerta mun elämässä, jolloin mä oon ollut, että mulla on ollut oikeasti niin kuin itsetuhoisia ajatuksia, koska ei ole mitään toivoa. Mm. Ei ole mitään, just se jotenkin se, että ei ole mitään toivoa. Ja sitten vaan koskee koko ajan. Joo. Ei voi tehdä mitään. Se migreeni on kyllä ihan hirveä. Koet sä, että sä oot nyt niin kuin hyvinvoiva? Joo, on. Koen. Mutta ehkä semmoinen, että pystyisi vielä niin kuin pitkin vuotta keksiä niitä semmoisia pieniä nollaushetkiä ja keksisi myös siihen arkeen. Että kyllä siinä aikana, silloin kun mä niin kuin vaikka meditoin ja joogasin säännöllisesti, niin kyllä niin kuin oli semmoinen stressin sietokyky oli ihan huipussaan. Että se, että mä en ymmärrä, miksi mä en nyt pysty siihen. Mä en ymmärrä sitä. Että se on esimerkiksi sellainen haaste, että miksi mä en vaan joka päivä voi tehdä jonkun, niin kuin, jonkun meditatiivisen harjoituksen. Että kuinka vaikeaa se on. Tuntuu olevan niin kuin tosi vaikeaa. Ja sitten se on jotenkin se on ollut musta semmoinen tärkeä oivallus, että tajuu sen, että me kaikki ollaan yksilöitä. Että se, että mun kaveri, joka tekee yhtä kuormittavaa työtä, niin se ei kuormita sitä samalla tavalla, koska hän ei ole minä. Tai se, että hän palautuu parhaiten juoksemalla niin kuin maratonin. Ja sit taas itse ei palautua hyvin juoksemalla maratonia. Tai se, että mä oon, vaikka mä teen niinku tämmöistä niinku esiintyjän työtä, niin sitten mä tarviin tosi paljon sellaista niinku aikaa itsekseni ja aikaa niinku hiljaisuudessa ja aikaa, että mä vaan niinku tuijotan seinää ja mietin mun ajatuksia. Niin, että joku sanoo, että on hyvä palautumiskeino, niin se ei välttämättä ole. Niin. Se on ihan uskomatonta, miten pienillä asioilla pystyisi saamaan ison vaikutuksen. Ja sitten ei vaan jotenkin tee. Ja se on vain itsestä kiinni. Ja se ei vaadi mitään muuta kuin sen, että istuu alas ja palauttaa silmät kiinni. Mites sitten, onko sulla jotain asioita,
mistä sä et tingi sun hyvinvoinnin eteen? Tietysti, että jos on jollain niin kuin rakkaalla ystävällä joku tärkeä päivä, ja mä tiedän tosi hyvin, että mulla ei ole niin kuin voimia mihinkä sosiaaliseen tilanteeseen, vaan että mun täytyy vaan saada olla niin kuin kotona yökkäri päällä, niin sit mä valitsen sen. Mm. Ja sit mulle on tärkeää se, että mä ehdin olla mun perheen kanssa. Esimerkiksi se menee niin kuin etusijalle tosi monessa jutussa. Ihanaa. Hei, kiitti aamupalasta. Kiitos, kun autoit ensinnäkin. Ja siinä oli mun mielestä huomattavan hyvin rouhittu pähkinä. Joo. Mä viimeistelen nyt mun granolat, mutta ihanaa. Ja mä syön mun vohvelit loppuun. Mm. Mä voidaan ottaa kyllä kohta lisääkin. Kippistetään. Kippistetään. Kiitos, kun tulit. Kiitos kutsusta.